Nyt näkyy tuolla ihan päin. Mennään vähän enemmän etelään sitten tottupassa tuohon alaspäin. Ai neljä ukkoa. Mitä vittu? On siellä ihan ihan... Lähetään out, etelä. Ihan out of the... Missä sä meet? Katsotaan tuon sinne. Sä oot, joo, mä oon sun takaa. Mä oon sun oikeastaan. No niin, heti rupes. Vasemmalle. Tuolta kuulostaa niinku periaatteessa ihan suoraan teltta-alueelle. Mulla juoksee tuolla normihillillä joku. Lähti alaspäin rinnettä. Ei kun jäi tuohon. Se on meidän suora ees. Aamu. Tuo lähti oikealle, lähti oikealle. Tuolla normihillillä. Oikealle menee. Oikealle tulee oikealle puolelle. Mä oon suhtaan nyt oikealla ylällä. Joo. Tuossa, jos se ei olisi liikkunut, mä olisin osunut just johonkin. Olisiko siellä? Mä näen se. Os... Lähti oikealle taas. Liiku tää nyt alaspäin oikein. Liiku. Joo. En tiedä. Onkohan mä sit? Se kyllä niin kovaa juoksee. Alaspäin, että... No, tuolla on, makaa maassa. Noin. Yksi. Lähetäänkö ruumille? Näitä kovaa on. Mis kohti sä menet? Mä oon täällä puurajalla. Ihan niinku... Viimeisillä puilla. Viimeisillä puilla, okei. Nyt juoksi alas! Tuolpa, se ei tiedä meistä mitään. Kaks! Missäpä? Toinen menee ihan ylhäällä tällä hetkellä, ihan ylhäällä tuolla... Siellä mistä me lokattiin, toinen tuli tänne vähän oikealle. Toinen meni ihan ylhäältä sinne vähän enemmän vasemmalle. Vittu mä en näe, missäköhän sä oot? Ei näe, mä en näe. Mä oon 20 metriä puulinjalta, viimeiseltä puolta. Tuolla... Kaksi jätkää on. Tossa joo, mä en näe sut. Joo. Menikö ne tuon hillin toiselle puolelle? Ehkä se toinen, mutta se toinen tuli tänne oikealle alas. Toinen tuli... Toinen tuli niinku meihin päin. Ketä ampuu? Kuulit sä noin? Kuulin. Oot siinä, joo. Mä oon ihan niinku sun takan. Meillä on niinku 20-30 metriä. Pelottaa, että mun selkään kohta tulee. Niin vittu se. Onko mitään niinku... Ei oo nyt, mutta tuo kuuluu taas aika ylhäältä tuo, kun ne juo kovaa alaspäin kaksi jätkää. Suoraan teltta-alueella. Kolmas. No sinne päin, mutta eihän sitä tiedä, onko ne pysähtynyt, mä en ole nyt nähnyt. Toinen tuli tänne oikein. Mä aika lailla kohti sitä ruumista suurin piirtein. Ehkä vähän enemmän tonne pohjoisempaan. Tuo sun vasemmalle puolelle. Mua yritettiin ampua. Tuli mun lähelle. Joo, joo. Missä te ootte? Juoksit sä vielä? Joo, sä jätkin niin puun kaksi. Elää saatana vielä. Tuu, pitäisikö
päin lähetään. Lähetään mieluummin niinku tonne etelämpäin suoraan. Etelämpäin, niin. Mennään sinne päin. Katsotaan milloin paukset. Lähetpä sä eka, niin mä nopea katoo, että näkyykö mistä pölläyksi. Nyt juokset olot, tulee sinne pohjoisen päin. Missä? Siellä, tuossa 20 metriä. Ota, tuolla. Tuolla. Missä? Viimeisillä puilla, tuolla. Viimeisillä puilla. No, tuolla. No, mulla näkyy yhteys kanssa. Eikö paikalla? Mä näen. Sinne. Varustaa oikeeta puolta. Pidetään se toinen flänkki. Taas jäädä tuohon puille johonkin. Kuulla, mä näen sen. Ota pois sen, niin tuolla yksi vähän. Tiedätkö mitä, silloin kun mä tähtään, niin mä en näe sitä. Mä näen sen niinku tosta oksien välistä. Tuolla se on. Ei vittu. Mistä välistä mä näin sen? Tee nyt oikealle päin. Ei lähtenyt. Nyt lähtee oikealle. Taisin saa. Ei lähti. Lähti vasemmalle. Lähti sinne vasemmalle. Ui. Lähti sinne oikealle. Nyt tulee lähet. Muuttakaa. Saa! Ylärinteeltä. Mennään alas. Joo. Vittu kolme ukkoa ja varmaan ainakin. Alas vaan. Joo. Ihan rinteen päällä on. Kolme ukkoa. Holy fucking shit man! Siksak. Joo, mut näkyy tuolla ihan päin. Mennään vähän enemmän etelään sitten, totta kun päästään tuohon alaspäin. Ai neljä ukkoa. Mitä vittu? On siellä ihan... Lähetään etelä. Ihan out of the mapis. Okei. Eivät enää. Puhu. Lähetään suoraan etelä. Joo. Suoraan etelä. Joo, etelä. Että jos mä näen ne, jos me voitan ampumaan vaan ne kaikki matalaksi. Niin. Mutta toivottavasti taas sitten, jos ne tulee tässä kohta vastaan, niin... Sä missä oot siellä, joo. Joo, nyt on tää. Vittu. Mä kerran vielä täältä vasuudetta, kun eihän ne nyt voi niin tyhmiä olla, että ne jää sinne palloille. Häh? Ei, en usko. Niillähän voi olla vaikka tulitaistelua siellä nytkin jonkun muiden kanssa. Totta. On täällä ihan... Oh, mutta tossa on toi isompi, kun mä vähän veikkaan, että ne on tuolla. Mikäs? Tuolla on tässä. Tuolla... Meneekö tuo pelaaja vai zombi tuolla ihan pituu kaukana autot tämä biisi? Missä? Tuolla... Oota vähän, mä otan AK. Täällä menee täällä vasemmalla joku. Zombi tai... Zombi! Missä? Niin tuolla. Tuolla? Niin. Joo. Meidän pitää mennä tän kukkulan päältä. Joo,
tässä kukkulassa ne nimittäin oli. Kohta kun tuolta tulee semmonen armeija näkyy vaan päin, mustia päitä tästä kukkulassa. Onhan tonnekin nyt joku mennyt kun tuolla zombi on. On. Mä menin tähän korkealle kukkuun. Mä täällä sun vasemmalla puolella. Aata tiedä. Sun, kun ne on tässä kukkulalla jos. Joo. Aa. Mutta ne tässä, tää on se kukkula mistä ne on. Kaikkia selkää. Nee. Täällä mä oon joskus itekin käännyt. Kyyks. Ollaan nyt ollaan korkealla. Mistä ne jostain ampuu? Ootsä mun lähellä? Joo. Vai meitä vielä eteen? Osotaan vähän hengitystä. Mulla juoksee yksi ukko. Juoksee suoraan meitä kohti. 500 metriä ehkä alaspäin. Joo. Poro hei tota metikkö, sieltä näkee jo tänne. Ai tuo myskin on mehti. Siellä menee kaksi tuolla, niin tuolla vasemmalla. Missä? No siellä vasemmalla, nyt pohjo, viimeiset purojat. Siis joo. Just siellä mä... suoraan ees. Niin. Kyllä. Joo. Se on just se ukko mitä mä mensin. Neljä!